Oikein mukavaa ja aurinkoista perjantai-aamupäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Siellä on kuulkaas ulkona at the moment ATM ainakin sellainen. Aurinkoinen keli, linnut visertää, arska mollottelee, vaikkakin on luvannut kylläkin tälle päivälle sellaista vesisadetta ja viileää, mutta tällä hetkellä ainakin ihan mukava keli. Tokihan se tässä päivän aikana varmaan vielä voi luikauttaa niin sanotusti päälaelleen nämä hommelit. Toivotaan, että aurinko paistaa koko päivän ja viikon lopun. Joo, mutta minäpä ajattelin, kuulkaapas, pyöräyttää tässä sellaisen pienen garkakatselmuksen. Sanotaan nyt tämä kuukaus, toukokuu suurin piirtein, minkälaisia garkoja tässä on luikahdellut. Niin. Katsellaanpas hieman, että minkälaisiin spotteihin se on toi kolmisilmäinen erittäin hyvä toverimme pomppinut. Nyt ois se tuuppia. Pinkki viilto. Come on. Ei ku trollas. Prhonen. Mut on karka tulessa. Jumalaare. 50 laittoin semmonen pikkunen haistelu. Ja montakohan karkkaa tässä on tullut jo? Siis varmaan tyyliin 5 ainakin. Tää nyt ei kyllä karka oo. Eipä. Kattokaa, tää on ihan sick. 6. karka. Mitähän mä oisin pelannut? 15 minuuttia. Oikeelle jää pinkeroisia. Hyvä, ne jää vieläkin sinne. Vihreitä tulee jonkun verran. Nyt pinkkiä sinne oikeeseen reunaan. Ui, mitä? Ei! Mut on tulessa. Täytyy sanoa, this is flames liekeissä. No, eihän sillä mitään. Silloin se on taottava, kun raata on kuumoo. Ja taasko mennään. Tää on ihan käsittämätöntä. Tää on niin liekeissä tää peli, että ei minkään valtakunnan järkeä. Sieltähän se karka pörähtää tuossiinsa. Saisinko minä nyt sen pinkkiviilon? Pinkkiviilto. Siis äskeistä karkasta ei mennyt kun ei ole pitkä aika. Tää syöttää koko ajan näitä karkoja. Pinkkiviilto, nyt! Ei tullut pinkkiviiltoa. Mutta karkoja tulee. Karkoja tulee. Joo. Nyt on kolmisilmäinen pissi, mutta... Oho! Oho! Gale on Ninjalandiassa. Tosiaan, Ninjalandias. Oho, sepä oli hauska juttu. ASMR. Ninja Gale. Tulee teidän tajuntaanne. Ja muuttuu.
Garrr, kaksi mujaa. Vaildi. No. Oho. Perusvoitto on jo 100x. Päästäänkö karkkaan vielä? Tiedättekö, trollasko tämä? Ei yhtään voittoa. Tuleeko sitä? No on se nyt karka, mutta veikkaanpa, että karka kyllä ei maksa mitään. Siinä on niin perusvoitto jo hyvä, että... Joo. No on tää nyt ihan semmonen ok. Ok karka kumminkin. Jumaleishen. Sieltä pärähti. Sieltä pärähti. Ihan mukavat aamupelit. Kello on 9.46. 602 euroa. Joo. Garka on nyt tulessa. Oi, oisko siellä paikkaa jollekin herkulle, mutta ei tajan riittää. Miksi teit tämän minulle? Miksi teit? Eikö sinä ollut 750 eurolle Paltiarallaan paikka? Jos täällä taas tapahtuu. Mitä? 60 sentin Jörgensillä. Ei jumalista. Mitä aktuaalista. Siis... Joo. Viimeisiä hiluja oltiin viemässä. Mutta sieltähän ystävämme kolmisilmäinen... En kehtäkö sanoa, miksi me edes sanoa, mutta yllätti. 40 sentin laukulla 120. Otetaan. Lol. Mitäs täällä taas tapahtuu? Katsokaapa saldoa. Sitten vähän lisää vielä, kiitos herkkua. Vähän ostin panosta, niin sieltähän luikahti. Taas mennään. Pinkki viito, kiitos. En uskalla puhua mitään, en edes näe kunnolla. Siellä paikkaa millekään. Ei jumaliste. Katsokaa kelloa. Siis tässä on niinku sun... Pari tässä on mennyt. Parikymmentä minuuttia. Kolme kertaa karka tullut. Joka kerran joku 300 äkstä tullut. Mitä täällä tapahtuu taas vaihteeksi? Oi, mikä näittekö? Tuohon kun olisi sanonut karkalle lyntätä. Täällä oli X2 ja tässä oli näin paljon pinkkejä. Siihen kun oli johonkin, niin se olisi ollut tällä betillä 3 000. Ai. Karkassa kun olisi ollut tommonen. No. Nyt sitten Wildi Viilto, kiitos. Hyvä, siihen tullut lisää Wildit vielä. Hyvä, juuri näin. Nyt sinne lisää Wildia. Keltaista. Wildi Viilto. Thank you. Damn it. Ei tämmöstä. Tuoko olisi ollut Wildi Viilto, niin se olisi ollut varma karka. Nyt tää on kyllä vähän nihkeä. Tää oli trolli. Kattokaa vaan. Nyt ei tulossa yhtään voittoa, nimittäin vielä ainakaan. On. Karka saatiin, mutta...
mutta eihän siellä, ei toi riitä minnekään. No, 12 pinkkiä. Tää voisi olla karka, nimittäin 4 kimpat tuli tohon keskelle. On tää karka, on. Nyt päästään karkaan. Jep. Kyllä. Ja itse asiassa aika hyvä setuppi. Katsokaas mikä täällä on. Viimeistä tässä niinku, ennen karkaa. Ois aika hyvä setuppi. Jep. Nyt pinkkiviilto. Pinkkiviilto tähän näin ennen karkaa. Pinkkiviilto. Nyt pinkkiviilto siihen. Come on, anna pinkkiviilto. Joku premiumi ees. Haista. Sanoinko mikä? Haista train. Prkkule. Haista treini. En oo muuten... Oho! Mikäs sieltä kärähti? 15... Tuliko sieltä 15 vihreitä? Okei. Vihreät, mut nekin lähti. Miksi? Ei. 14. Ui. Yksi lisää ja 750 euroa. Yksi lisää. No, sieltä 17 oranssia, kun sieltä pärähti. No otetaanhan nyt tämä tietenkin vastaan. Näin pojat, tätä minä tarkoitan, että karka kyllä yllättää. Karka osaa yllättää. Mutta ajatellaanko, kun olisi tullut 750 plus vielä noi oranssit. Se olisi ollut kilo. Tonnin kotiutus. Ja katsokaapa saldoa. 29 jöröä. Ja kun minä painan tästä näin, niin paljonko on saldo sen jälkeen? Blup. €353. Kun mitä efektiä tulee. Viilto. Toi pitäis saada nyt tämä. Anna pikkukeltainen siihen. On tää hyvä setti kyllä on nyt. Kun et trollais, kiitos. Älä kehtaa. No eikö se nyt oo karka? On, mutta ei sillä taja olla kyllä. Ei. No ei siellä kyllä ainakaan. No. Ei. Pelimerkkejä. Hetkinen. 50 laittoja tässä niinku ihan huvikseen vaan pyörittelin niin sanotusti 60 sentin panouksella. Just kerkesin videokameran koppaamaan, mulla on toinen näyttö tuossa auki, niin tein ihan muita juttuja. Jaa, eikä mennyt edes karkkaan. Sieltä. Tuplapinkit. Ei mennyt edes karkkaan. Joo. Voi että kun tää karka, tää on niin huono peli. Mitä?